Moikka moi! Tervetuloa Roskaprinsessan uudelle videolle. Ja täällä sitä ollaan punaposkisena jo valmiiksi. Nimittäin me ollaan tänään roskatalkoilmassa täällä Malmilla, siellä ihan hirveällä alueella, missä on talkoiltu moneen kertaan ja mistä on aikaisempiakin videoita. Mutta kävelin tässä semmoisen 2 kilometrin matkan tähän tapaamispaikalle. Ja kattokaa minkälaisen määrän siitä matkalta jo keräsin roskaa. Siis et ihan reilusti puolikkaan tällaisen ison mustan jätesäkillisen tuollaista niin sekaroskaa. Enemmänkin olisi ollut, jos ei olisi ollut kiire tänne tai että piti olla tapaamispaikalla ajoissa. Ja sitten tuolla on vielä vähän metalliroskaa, mutta pelkästään sekajätettä noin paljon. Eli ne on nyt pois tuolta sitten ja nyt me mennään tosiaan taas sinne yhdelle kamalalle vanhalle alueelle, missä on paljon meille vanhaa roskaa. Ja meitä on tänään 4 näköjään. Nyt kun katson tuonne talkookavereita saapuvan paikalle, niin 4. Ja se onkin ihan mahtava lukumäärä, koska mitä enemmän käsipareja, niin sitä enemmän saadaan aikaan. Ja ei tässä muuta kuin, että kiva, että oot taas mukana tällä videolla. Ota Roskaprinsessan YouTube-kanava tilaukseen, jos et vielä sitä ole tehnyt. Ja tietysti muutkin somekanavat, mutta erityisesti YouTube, jossa tätä videosisältöä näytetään. Ja jaat tietoa kanavasta tutuille, jotta saadaan tätä tärkeää luonto- ja ympäristöasiaa levitettyä muillekin. Ja tykkää ja kommentoi ja tee kaikkia tämmöisiä juttuja tuosta videon alapuolella olevista painikkeista ja kommenttikentistä, niin ei kai tässä muuta. Mä luulen, että kello napsahtaa kohta tappiin ja me lähdetään tuonne metsään, joten kiva, että oot mukana. Ja ja leikataan tästä pois, koska aloin kiinnittämään huomiota ohi kulkevaan koiraan, joka nuuski reppuani. Tai sitten ei leikata pois. Hauska. Joo, mutta me lähdetään menemään, niin let's go. Me on nyt päästy 4 hengen voimin tänne maastoon ja kattokaas, tuolla näkyy kaikkea tommosta, tuolla näkyy läpinäkyvää muovia, täällä näkyy tätä vihreätä muovia, minkä kimppuun ei silloin aikaisemmin vielä ehditty, tuolla näkyy tuommoista valkoista muovia, sitten täällä näkyy, pieni hetki kun siirrytään täällä maastossa eteenpäin. Tää on varmaan meidän jäljiltä viimeksi. Ja tähän jäätiin silloin. Tää oli se, mistä tuli ne 6 erilaista aikuisten ja lasten kenkää. Sitten niitä maitopusseja, tekstiilejä. Katson talkookaveria, että mitähän kaikkea muuta sieltä silloin tuli. Joo, leipäpussia, kaikki elintarvikejätettä ja muuta, mutta tämä nyt peiteltiin tälleen, koska täällä on meille aarteita, niin jatketaan. Sitten tuolta tulee näkyviin tuo joku ikkunan poka tai mikä se nyt onkin, niin kohtahan se selviää. Niin ja sitten oli jotain niitä, täällä jäi muuten meiltä näköjään viime kerralta, kattokaa, täällä oli nahkahanskaa, sitten jotain tämmöistä rättiä. Tuon mä muistan, tämä kuvasi jo videolla tällaisen rätin, saanko antaa sulle? Ole hyvä. Eli tähän tosiaan silloin viimeksi jäätiin ja tätä me nyt ruvetaan tästä sitten jatkamaan ja katsotaan, että mitä sieltä seuraavaksi löytyy. Niin täältä nyt ainakin heti tuli vanha sytkäri tuli esiin, mutta katsotaan kohta, mitä sieltä rupeaa nousemaan, niin sillähän se selviää. No niin, ja nyt jatkuu tästä kohdasta, missä aikaisemmin urakoitiin aivan järkyttävän raskas työ jo tähän asti. Toi on ollut tosi tiukasti toi paksua muovia oleva jätesäkki tuolla maan sisällä, ja siinä on ollut kiviä päällä, ja siinä on mennyt noita puujuuria päältä, ja niitä on nyt revitty ja kaivettu ja tongittu sieltä. Harmi, että ei ollut oksasaksia mukana tällä kertaa, niistä olisi ollut apua noiden puujuurakoiden katkomisesta just päältä, mutta niitä on nyt käsin siitä vedetty, että on saatu tätä säkkiä näkyviin. Ja nyt annan jälleen talkookaverilleni
laitan tähän, tägään hänet tähän hänen instatilinsä, eli ottakaa seurantaan, niin ansiokkaasti kuvasi viimeksi ja lupasi kuvata nytkin, niin katsotaan mitä sieltä näkyy kumminkin tuolla sisällä taas jotain mielenkiintoista, niin saadaan se selville ja saadaan ehkä nyt sitten kokonaan toi säkki ulos tuolta ja mitä siellä sisällä on. Ja sitten sen alla näkyy itse asiassa jo seuraavaa kerrosta, niin katsotaan niitäkin. Nyt lähdetään paljastamaan täältä. Katsokaa, mitä tällä kertaa. Ja täällähän tulee, hei, ja tää on nyt 7. kenkä. Nyt tulee tämmönen kenkä esiin. Eli näistä kaikista yhdet, niin kuin täällä, tää ei ole mikään niistä viimekertaisista. Ei. Tää on nyt taas eri kenkä. Laitetaan niitä vaikka tänne vähän syrjempään, niin kuvataan löytöjä sitten. Eli nyt on 7. kenkä tästä samasta säkistä. Ahaa, sitten. Tää näyttäisi kyllä joltain pikakahvin tällaiselta purkilta. Oho, sieltä joku ötökkä paniikissa rupesi karkaamaan. Mutta no en tiedä onko silloin. Kai sitten on voinut olla. Ja sitten tulee tätä samaa. Tämä on vähän niin kuin jotain semmoista pulsaattoria. Muistaako katsojat? Joskus 60-luvulla oli sellaisia pulsaattoripesukoneita. Niin silloin kun tästä löytyy, tämähän on sieltä 60-70-luvulta nämä, koska täältä löytyy näitä maitopusseja. Niin silloin siinä oli tällaista letkua. Tämä on tämmöistä niin kuin pehmeätä. Tällaista oli silloin niissä koneissa. Heitetään se tonne. No sitten, mitäs sitten? No kenkä. Eli ja tää on nyt taas eri kenkä kyllä. Eli tää olisi niinku 8. kenkä samasta läjästä. En tiedä mitä ihmeen rimpulaa tommonen on. Mutta olisiko tää samanlainen kuin se yksi niistä viimekertaisista? Eli kattokaa jo käsi. Kun tää mun mielestä tää muistuttaisi vähän yhtä. Ei tää ihan, olisiko tää 8. erilainen kenkä nyt jo? Mä luulen kanssa. Aha, kattokaa se. Ajoo täällä käsiin jo. Eli se olisi, ei se ole ihan sama, joo eri kokoinenkin toi. Ei se ole samanlainen. Ahaa. Sitten tulee tämmönen niinku työhansikas. Tämmönen. Heitetään sekin tonne. Oho. Jaha. Sitten täällä tulee jotain, mikä on täällä jo pahasti maatunut. Ei vedetä näitä. Eli kermapusseja, kevyt kermaa. Tällaisia on siis joskus ollut. Laitamme ne kuvattaviin. Mutta muuten täällä on niinku hyvin tämmöistä jo maatunutta tavaraa. Ja tää on siis, katsotaanko, ei! Valinta Mäkinen. Aivan. Valinta Mäkinen KY, Latokartantie 1, Helsinki 70 ja puhelinnumero 6-numeroinen. Valinta Mäkinen. No tällaista ei ole ehkä tämmöistä pussia tullut aikaisemmin. Mä luulen, että mä tässä välissä aha, nyt se lähti kokonaan jo irti. Mä tyhjennän tämän. Zoomaillessa vaikka tuohon maata kohti, tuolla tulee jo seuraavat esiin, niin mä tyhjennän nämä maatuvat jätteet tänne toiseen pussiin ja otan kuvattaviin tämän K-valinta Mäkisen. Näistäkin olisi mielenkiintoista selvittää netistä, katsoa, että minä vuosina nämä kaupat on toiminut täällä. Tämäkin on ihan paikallinen liike täällä, et koska niitä, mutta on todella, katsotaan miten paksua, vahvaa muovia, niin tällaisen sisällä, niin kuin todettiin, että periaatteessa koko meidän elämän ajan. Aha, sitten täällä tommosia rikkoutuvia. Eli koko meidän elämän ajan täällä
maan alla olleet tämmöiset. Otetaan tääkin tuohon kuvattaviin. Tuohon. Noin. Ja sieltä tuli. Joo, on se varmaan pikakahvi, koska tässä olisi sen kansi. Tämän purkin kansi. Ja sitten täältä tulee muovia, jonka sisällä on muovia. Ja. Sitten, mihinkähän me pilotettiin muuten meidän kaivuun välillä? Tossa, mustansakin vieressä oikein. Siellä se Töröttää. Joo. katsotaan. Eli täältä. Oho, kops. Joo. Täältä tulee. Kattokaas. Tekstiiliä. Vanhaa tekstiiliä. Ja sitten kuunnellaan, mikäs täällä siellä on jotain, onks toi metallia vai? Aha, tää hajoaa nyt käsiin tää musta tekstiili. Mut onks tää nyt jotain? Joo. Okei. Ja lisää metallia. No näistä ei nyt kyllä, mä en nyt kyllä oikein innostu näistä ei voi kuitenkaan tietää, että toivottavasti näissä ei ole mitään asbestia, että ei kannata hengitellä näitä ihan hirveästi. No, tuolla olisi samaa mustaa tekstiiliä täällä. Olisikohan toi nyt ollut vaan toi säkki, niin että... Olen seuraava odottamassa, mä luulen. Niin. Joo, toi on aika tiukasti tuolla toi. Ehkä me nyt pistetäänkö me kuoppa umpeen ja todetaan, että tää säkki oli tää, mikä tässä nyt oli. Ai niin, mutta sitten täällä oli vielä tämä. Ikkunankarmi. Ikkunankarmi. Ja jos se ei lähde pois, niin sitten täältä löytyy joku. Tää oli tätä samaa kantta tälle pikakahville. Ja jos me ei sitä saada pois, niin sitten pitää vaan kaikkien varoa, että kukaan ei siihen kompastu. Joo, se on kyllä tiukasti kiinni tuo. Ehkä me sitä annetaan sen alla. Hyvä. Eli kuvataan tosta nyt tän säkin sisältöä. Pieni hetki. Otetaan tosi saviset, mutaset hanskat pois kädestä ensin ja jaha, ja kyllä on takki muuten tässä siinä kunnossa. No niin, eli
Viime kerralla ehkä suurin osa nyt otettiin ton ison, valtavan, montako 100 litraa, lukeeko tuossa 400 litraa? Eli siitä voitte päätellä, miten iso säkki se oli ja kuinka kova työ siinä oli, että saatiin se tuolta juurakoitten ja kivien alta vedettyä ylös. Mutta tälle kerralle jäi siis muutaman kengän, eli olisiko toi nyt sitten 7., 8. ja 9. kenkä, eli 9 ja kaikkia vain yksi kappale. Ehkä ne on sen takia tänne dumpattu, että parit on ollut entisaikaa hukassa. Tosi luulisi kyllä, että silloin on niin hyvää huolta pidetty tavaroista, että ei noin vaan hukata tommosia kenkien pareja, mutta kukapa tietää. Eli näin, ja sitten tosiaan joku Rukkanen, Koovalinta Mäkisen, muovikassi, hyvässä kunnossa säilynyt muovikassi, Lapanen ja sitten vaan tommosia yksittäisiä, niin ja sitten oli nämä kevyt kermaa, tommoset, niin ei nyt mitään hirveän ihmeellistä tässä, että nyt me etsitään taas jotkut toiset kohteet tossa, mutta on nämäkin nyt saatu sitten pois täältä, niin hyvä mehiä jatkuu toisesta kohtaa. No näytän, täällä on niinku tämän näköisesti tätä kaikkea. Sitten me jostain niinku yritetään saada ehkä joku paikka esiin, joitain ei. Näin se vaan menee, mutta täälläkin on siis tällainen. Ei hyvää päivää. Just kun saatiin toi edellinen ylös, niin täällä on seuraava tämmöistä paksu englanninkielistä tekstiä tuossa. Paksua muovia, niin en tiedä. Saatasko vai eikö saatas, tosi paksut puujuuret menee tossa kohtaa. En tiedä, voidaan yrittää, mutta katsotaan. Aikamoista. Tässä on seuraavassa kohteessa nyt sitten talkookaverit, kattokaa miten sieltä tulee kenkää, erilaista kenkää esiin, vaikka kuinka monenlaista. Nyt tulee kenkäesittely. Eli nyt täältä on varmaan jo tusinan verran erilaisia kenkiä tai ylikin niin kuin jo yhteensä kaiken kaikkiaan tästä pieneltä alueelta löytynyt, mutta suurimmasta osasta on vain yksi, mutta esimerkiksi tuosta punaisesta taitaa nyt tulla pari tuolta ja mitä muuta sieltä nyt sitten vielä, tuollahan näkyy vielä vaikka mitä, eli voi tulla lisääkin pareja, mutta siinä on sukkaa ja kenkää, niin ajatellaan, että nämä on koko meidän elämän ajan täällä ollut ja jostain sieltä niin kuin 60-luvulla edellisen kerran nähnyt päivänvalon nämä. Kyllä on maailma ollut erilainen silloin. Ja nyt me tullaan tänne ja kaivetaan näitä esiin, niin aikamoista. Aikamoista. Mutta katsotaan hetken päästä, että mitä sieltä löytyy. Voiko toi olla kumisaapas? Se vähän näyttää siltä ehkä. En tiedä, katsotaan. Mielenkiintoista. Jes, jatketaan. No niin, nyt me duunataan tässä tätä seuraavaa keltaista paksua muovia. Täällä on tosi paksuja niin kuin noita puujuurakoita näin, minkä alla tää on. Ja tiukasti ja paksuja isoja kiviä, minkä syleilyssä täällä on. Mutta mä otin nyt tommoset pikkusakset, jotka itse asiassa joskus löytynytkin roskatalkoissa. Niin mä leikkaan tosta muovia irti, koska haluan nähdä, mitä tuolla on sisällä. Ja jos saataisiin jotenkin sitten paremmin pois näitä. Ja täälläkin on jotain sisällä, katsotaan kohta mitä siellä on, niin nyt mä rupean leikkaamaan tästä paremmin näkyviin, eli ihan näin. Ja pistetään vaikka tuohon, ettei ne... Joo. Mitähän täältä mahtaa tulla? Joo, jotain täällä on sisällä. Ahaa, täältä tulee siis, ei ole todellista. Nyt kuvataan tämä muuten stilkuvalle. Täältä tulee tämmönen läjä sikaribokseja, näitä tällaisia sikarilaatikoita, tällaisia. Eli nyt stopataan hetkeksi ja kuvataan tämä löytö. Ja jatketaan kohta aarteiden kaivamista esiin.
No niin, nyt on stilkuvattu sikaribokseja ja nyt ruvetaan kaivamaan niitä esiin ja katsotaan, että kuinka monta niitä on. Ja katsotaan, eli täältä lähtee nyt nousemaan Henry Wintermans sika 2, 3, 4, 5. Ja täällä näkyy pohjassa, tossa kuvataan se sitten vielä, vähittäismyyntihinta 2 markkaa 60 penniä. Eli 1, 2, 3, 4, 5. Ahaa, tässä nähdään sitten mitä tapahtuu ajan mittaan metallille. Eli siellä ei ollut vissiin, kattokaa se, ei ollut, se lähti. Joo, näitä on joskus löytynyt näitä säkkejä. Hei, kuorittua perunaa. Kattokaa, miten hyvän näköistä. Lappväärti, 25 kiloa kuorittua perunaa. Kuvataan se tuolla sitten, kun kuvataan kaikki. Tässä on nyt siis 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Olisikohan näitä 12 tässä. Eli kuvataan niitä kohta lisää tosta ja sitten katsotaan mitä muuta täältä löytyy. Sitten täällä on kyllä ollut jotain tällaista, mikä on jo hyvää vauhtia tänne maatumassa. Toisin kuin tämä muovi. No, katsotaan kohta mitä muuta sieltä löytyy, mutta kuvattiinko videolle vielä sitä missä näkyy se. Ihan ruostuneitahan nämä on. No, tossa vähittäismyyntihinta 2,60, 2 markkaa 60 penniä. Kyllä tuntuu vähän vaikealta, tai tietenkään eihän me ole nyt välttämättä edes vielä tiedetty mitään mistään silloin, kun nämä on tänne maastoon dumpattu, mutta vaikea päässä tavallaan muuttaa niin kuin nykyrahaksi näiden arvoa, mutta jatketaan kohta. Eli tässä koko ajan vaan löytyy lisää ja tässä on talkookavereiden mahtavia löytöjä tuolta kuopasta. Siis kattokaa minkälaisia tolppakorkoisia kenkiä. Siis vitsi miten mahtavat. Sitten siellä on lapsen varvastossua, tommonen pari. Sitten siellä on kaikenlaista tekstiiliä. On rintaliivejä, jotain puseroa, sukkahousuja monenlaisia, jotain paidanriekaletta, sukkia, lapasia sanoinko, erilaisia kenkiä, lisää erilaisia kenkiä. Olisiko tuolla on itse asiassa taitaa olla kattokas tän pari. Toi löysi parin tosta. Noi. Joo, eli tää oli oikein tämmönen vaate- ja kenkäkuoppa nyt tämä. Ja sieltä vielä tulee jotain muovia ainakin esiin, mutta siis uskomattoman hyvin säilyneitä. Että jos ajattelee, että 50-60 vuotta ei ole tehnyt niin kuin näille juuri mitään, niin voi teitä, jotka olette aikoinaan ajatellut, että joo, sinne vaan maakuoppaa ja kyllä ne sinne maatuu. Ei maadu. Ei maadu. Tervetuloa vuoteen 2025. Tässä on teidän kengät ja vaatteet edelleenkin. Mutta mä päästän tohon kohtaan talkookaverin jatkamaan aarteen etsintää ja tulen tänne, missä meillä jäi hommat tähän sikariboksien ja kuoritun perunasäkin. Eli katsotaan, että saataisiko me tuolta nyt kumminkin vielä jotain. Niin katsotaan, että mitä tämä antaa meille. Oho, ei se kyllä vielä anna yhtään mitään, koska tässä se tuli sieltä ja se on ihan tämmönen
hyväkuntoinen muovikassi. Katsokaa, siihen voisi lähteä kauppaostokset tekemään. Ja sitten täältä tulee venttipussia. Ja täältähän saattaa tulla ihan mitä vaan, mutta näitä kivenmurikoita on täällä kyllä. Täällä jotenkin ehkä ei tällä kertaa saada tätä täältä esiin. Koska sen verran on tätä maata tässä nyt päällä. Ja juuria ja kiviä. Ahaa, kuvataan, eli siellä tulee nyt näkyviin. Tuosta jos nostan vähän, niin täällä. Ahaa, tää on jotain, mikä maatuu. Ahaa, mikäs täältä tulee? Koko ajan. Ahaa. Eli tämä on joku. En tiedä mikä. Onkohan tää nahkaa? Heitänpä vähän sinne. Noin. Mikähän se on? Nahalta se kyllä niinku näyttäisi. Ehkä se on jotain nahkatakkia tai jotain, koska siitä tulee täältä lisää ja lisää ja lisää. No, joku ehkä nahkavaate se on, mutta joku isomman sorttinen, koska sitä tulee täältä koko ajan vaan lisää ja lisää. Nyt ei ehkä saa enempää ilman tätä, että kaivetaan esiin. Mutta sinne sitä nyt jää, sitä ei saa vetämällä nyt esiin. Loppuu voimat. Otetaan välillä stilkuvaa ja mietitään, pidetään tuumaustaukoa. Me on viety nyt tonne kuvauspaikalle noita aiemmin tästä kuopasta talkookaverin kaivamia kenkiä ja vaatteita ja muita, joita oli ihan älytön määrä. Näytinkin niitä tosi jo aikaisemmin, mutta nyt sitten jatkoin vielä. Siis täältä lähtee tuollaisia ihan hirveitä kivenmurikoita, tollasia. En tiedä, onko niillä tarkoituksella jotenkin yritetty peittää nämä, koska eihän nämä kivenmurikat nyt itsekseen ole niin kuin näiden kaatisten päälle kertynyt. Mutta täältä lähtee tulemaan vaatteita. Tuossa on sukkikset taas. Täällä nousee sukkikset. Sitten sieltä tulee jotain villasukkaa tai mitä liekkää. Sitten kohta katsotaan siis tarkemmin näitä. Sitten täältä tulee elintarvikepusseja, onko leipäpussia tai mitä mahtaa olla. Ja täältä tulee joku elintarvikepussi. Mitähän siinä lukee? Eli ton näköisestä kuopasta täältä nämä kaikki nyt kumminkin nousi ja tämmöistä muuten vähän syksyistä metsää täältä, niin kuin tämän näköistä maisemaa.
Voi ihmiset. Kukahan näilläkin kaikilla kengillä on kopsutellut? Siellä on jonkun daamin kenkä ja sitten tossa on joku varsin kuvauksellinen lapsen kenkä. Ja sitten toi on nyt pari sille, mikä löytyi aikaisemmin, toi kumisaapas. Mutta joka lähtöön on. Ja tässä on nyt tullut sit parejakin, ei vaan yksittäisiä kenkiä. Niin mepä viedään nää tuosta tonne kuvattavia ja katsotaan, että mitä muuta vielä nousee. Tuolta ihan hirveästi on löytynyt tänään kaikkea. Meillä on nyt talkoot päättyneet ja täältä syksyisestä metsästä on kerätty aivan jäätävä määrä roskaa. Tänään meillä on hyvin tämmöistä kenkä- ja vaatepainotteista tää saalis. Eli mistä lähdetään liikkeelle? Jouduttiin ihan tolleen pinoamaan kasaan noita vaatteita, koska niitä oli niin paljon, että niitä ei olisi saanut tähän kivelle leviteltyä. Eli siellä on kaikenlaista vaatetta on siellä. Kenkiä on tässä vaikka kuinka monet parit, vaikka minkälaisia lasten ja aikuisten, miesten ja naisten, oikein tyylikkäitäkin kenkiä, kuten tuossa tuo daamin kenkä. Ja joo, tosiaan lastenkenkiä. Sitten on joku oikein tämmöinen niin kuin kultalankainen, tämmöinen joku, onko tämä ollut joku jumppatossu vai mikä sisätossu se on ollut, en tiedä. Sitten tommosen karmean vanhan lasipullon rikkinäisen joku löytänyt. Hyvä, että saadaan se täältä pois. Sitten joku oikein söpö, tommonen pieni likööripullo tai joku, niin se on oikein söötti. Sitten oli näitä roskapusseja ja muovikasseja, mitä kuvattiin tuolla löytöpaikoillaan. Keittiövälineitä. Mitäs muuta täältä nyt vielä nostaisi? Elintarvikepakkauksia. Tuommoista ihan nättiä keramiikkaa löytyi tuommoinen palanen. Sitten oli nämä sikariaskit. Kevyt kerma, tämmöiset pussit. Nämä oli sieltä samasta paikasta, mistä ne maitopussitkin, eli varmaan sieltä 60-70-luvun taitteessa. Sitten on joku pelastusrengas, mikä liekkää. Ja tosiaan vaatteita, sitten joku Barbien tämmönen pakkaus, pallo, vanha lääkepullo. Sitten ihan tämmöistä säkitettyä muovi- ja sekaroskaa. Näin monta jätesäkillistä. Valkoisissa on lasia ja metallia. Aika sanattomaksi vetää. Hirveän iloinen on siitä, että meitä oli tänään näin monta, koska aina jokainen käsipari on avain siihen, että saadaan tällaiset määrät pois tuolta. Mutta onhan se nyt ihan hirveetä, että miten paljon tuolla on maan alla semmoista, mikä sinne jää. Mutta niin. Nämä on tämmöisiä muistoja menneiltä ajoilta, kun kotitalousjätteet on dumpattu tuonne maastoon, että niin se on silloin ollut ja siellä ne sitten edelleenkin on vielä näin hyväkuntoisena, mutta onneksi me nyt saatiin nämä pois ja tuolla jatkuu vielä tuolla samalla alueella eteenpäin. Täällä on meille vuosiksi hommia, että saadaan kyllä sisältöä tuotettua. Nämä oli kyllä ehkä näistä kengistä omat suosikit. Toi on aika hienoa, sitten nämä paksu tolppakorkoiset niin kuin oikein ajankuvaa. Mutta nyt me ruvetaan näitä tästä säkittämään. Ja onko nyt varmasti näytetty riittävän selvästi. Ehkä otan vielä vähän lähikuvia noista ja otankin. Mutta noin muutoin, niin kiitos kun katsoit taas tämän videon ja tule seuraavallekin videolle mukaan. Tilaa Roskaprinsessan YouTube-kanava, niin teet tätä meidän ison porukan, tämä ei ole mikään mun show, vaan meidän ison porukan työtä näkyväksi, koska monelle olisi tosi hyödyllistä ja terveellistä nähdä, että minkälaisessa kunnossa meidän maasto on. Niin sori, näköjään vähän sihtasin vinoa, kun rupesin katsoa roskia hiuksissa. Niin, ei muuta kuin nähdään seuraavalla videolla. Tilaa kanava, kerro kavereille ja ei muuta kuin näihin kuviin.
ja näihin tunnelmiin täällä hämärtyvässä marraskuun metsässä. Roskaprinsessa kiittää ja kuittaa. Moikka moi!